Tervetuloa teille kaikille, mä oon Mänpia11. Tänään jatketaan vähän luotovideoissa. Sen jälkeen katsotaan jos vähän kollegikumia. Katsotaan sitä sitten. Mutta nyt teille Suomesta. Nähdään siellä. Tää ei mene kiinni. Nyt vähän jatkossa. Onhan sitä pakko. Tänään tehdään jotain erikoista. Mutta nyt tässä on tullut. Ei täysin ole vaan toisia videoita. Tänään mä ajattelin visioista videoita. Saa nähdä. Mutta mennäänpä ruokalaudalle. Varmaan kaikille nyt jatkuu sitä. Semmoista niinku meikäläiset kannat olla omille kanssa. Noissa saa nähdä Jos tulee nähdä mitä tietokalassa. Eiköhän meikäläiselle ruokarauha. Kiitos kun tulitte takaisin. Ja pakko ilmoittaa voi olla, että tää video ei ole vesivideo, koska tää tuli vähän muuttumaan. Sitten siellä. Katsotaan mitä keksin tälle videolle. Tänään paussa. Niin, nyt mä oon menossa infoon. Sen jälkeen voi olla, me tiedetään milloin se uimaalo onkaan aukeaa. Se aukeaa, mä pääsen sisälle. Ottais mä saan sinne kameran. Mutta näin, mä oon menossa nyt infoon. Ja valaittu ohjelman kiva tulee olemaan täällä. Mutta hei, moikka. No nyt ollaan palattu. Ollaan nyt ulkona sisällä. Ja voi olla, että tää video olisi tässä.